Olen Marika Huttunen, opiskelen Savoniassa energiatekniikkaa. Olen Hanna Asikainen ja opiskelen Savoniassa energiatekniikkaa. Tehdään Riikinvoiman kanssa yhteistyötä meidän projektissa, mikä on syntypaikkalajittelukoe. Projektissa suunnitellaan koejärjestelyjä, sitten kerätään tietoa ja siis se tieto analysoidaan. Ja tarkoitus on vaikuttaa asukkaiden lajittelutottumuksiin. Kierrätystavoitteet on 2030 mennessä, että Euroopan laajuisesti 70% syntyvästä jätteestä kierrätetään uudestaan raaka-aineeksi. Savonian opiskelijat nähdään meille semmoisena potentiaalisena kehityskohteena, eli halutaan käyttää Savonian opiskelijoita meille täällä kesäharjoittelijoina ja sitä kautta kouluttaa heitä tänne Riikinvoimalle. Riikinvoimalla on käyvä voimalaitos, joka on uutta tekniikkaa ja meillä on täällä paljon haasteita. Pystymme tarjoamaan Savonian opiskelijoille voimalaitoskäyttäjätehtäviä ja osaamista on tietysti tarpeen myös logistiikalle, sähkö, automaatiolle, mekaaniselle ja sekä ympäristöinsinööreille. Opiskelussa on ollut parasta hyvä ryhmähenki. Meillä on pieni kampus, on mukavaa, koska opiskelu on silloin tiivistä ja yhtenäistä ja opettajat antaa yksilöllistä opetusta. Kannustaisin naisia tekniikan alalle mukaan, koska meitä on todella vähän ja olen ajatellut näin, että mitään ei vielä ole opiskelun aikana eikä työharjoittelun aikana tullut sellaista vastaan, mitä nainen ei pysty tekemään.